No niin, Ville tässä, moikka. Lauantai-iltaa täältä Jätkäsaaresta Helsingistä. On tässä länsiterminaali kakkosen edessä nyt. Ja Virossakin on kaikenlaisia operaatioita noin enkelit toteuttanut tuossa. Tarina kertoo, että Aki Votkin olisi ollut yhteydessä KRP:hen ja kertonut, että helvetin enkelit myy Virossa Votkinin lihaa kirjanpidon ohi. Ei oli maksanut 140 000 euroa Akille ja Akista oli tehty hullu ja tällä tavalla oli se homma selvitetty. Mutta mennään tällä kertaa tuohon asianajajan, kun piisaa tässä helvetienkerien ympärillä. Siinähän pyörii paljon yrityksiä ja sitä kautta rahaa ja varmasti takuuvarmasti erilaisia oikeusjuttuja ja muita, missä asianajajat pääsee sitten laskuttamaan ihan ronskisti, joko suoraan valtion varoista maksettavia oikeudenkäyntejä tai sitten erilaisiin peitejärjestelyyn, niin toteutettuja sellaisia, että aina löytyy joku sitten sopiva maksaja, ei koskaan kuitenkaan tietenkään itse kerho, että näin se aina rakennetaan. Semmoinen asianajaja otetaan nyt mukaan näihin esitelmiin tai näihin videoihin, kun asianajaja Pertti Ylikraka, tunnettu tuolta, tuli suomalaiseen konkurssijuristipiireihin tuossa 90-luvulla jo, ja mahdollisesti jo 80-luvun lopulla. Oikeustieteiden kandidaatteen rupesi silloin ilman asianajatutkintoa hoitamaan paljon konkurssipesiä, ja kukaan ei oikein tarkasti tiedä, miksi hän sai tämmöisen suuren markkinaosuuden nimenomaan niin, että verohallinto haki yrityksiä konkurssiin ja sitten järjesti pesähoitajaksi tämän Ylikrakan. Nyt mä oon tehnyt tuosta Ylikrakasta kantelun tuonne asianajajaliiton valvontalautakuntaan. Ensisijaisena syynä se, että mä en mitenkään pysty ymmärtämään, että miten selittyy se, että, tai ei se nyt selitykään mitenkään, se on kaikki ja pläkki selvää, että Ylikraka on tehnyt tämän helvetin enkelien asianajaja Mika Oksasen kanssa yhteistyötä, eli tuolta noin 15 vuoden takaa löytyy jo tällainen, jolloin Lihatukku Vainio Oy meni konkurssiin ja siihen tarvittiin sitten pesänhoitaja ja Vesa Repo oli toimitusjohtajana, eli tämä helvetin enkelien Parksiden presidentti oli silloin siinä toimitusjohtajana ja siinä sitten yritys luonnollisesti meni konkurssiin, niin kuin nämä yleensä menee nämä enkelien firmat, ja siihen tarvittiin sitten pesähoitaja, niin Mika Oksanen jo silloin järjesti, että saadaan Pertti Ylikraka siihen hoitamaan sitä konkurssipesää. Ja se, miksi on merkittävää, on se, että sillä varmistetaan se, ettei sille helvetin enkeli Vesa Revolle. Tarkennetaan sen verran, että silloin ei vielä ollut Parkside-kerhoa, että niihin aikoihin Repo pyöri tuolla Nöykkiöntiä 7 Espoossa ja oli siellä sen asunto-osakeyhtiö Espoon Nöykkiöntiä 7 ihan rekisteröity isännöitsijäkin, mutta Repo siinä oli kuitenkin yhtiön vastuuhenkilönä, oli tärkeä varmistaa, ettei vaan tuu mitään kirjanpitorikoksia tai velallisia epärehellisyysrikoksia tai mitä tahansa tällaisia muita, mistä pesänhoitajalla on ihan tällainen, tai tällä lakiin vähintäänkin suosituksiin perustuva velvollisuus tehdä rikosilmoitus, niin tällä kun järjestettiin toi Ylikraka siihen pesänhoitajaksi, niin tämä varmistettiin ja huom, Oksanen järjesti. Eli tämä piiri pieni pyörii tässä edelleen. Ja sitten kun mennään tuonne noin vuoteen 2019-18, niin Oksasella oli taas tarvetta ja Vesa Revolla, helvetin enkeleillä, tarvetta pesänhoitajalle, kun tuo kiinteistö ja sijoitus Laakso Oy-niminen yhtiö meni konkurssiin tuolla. Se on yksi näistä kiinteistöjen vanha Talvitien 8 osakkaista ja omistaa niin kuin huoneistoja A ja B osakkeet siellä, ja siinä on tämmöinen Laakson perhe tuolta noin, niin sitä siinä niin kuin yrittäjinä ja ne oli menivät konkurssiin sitten sen takia, kun eivät suostuneet käytännössä maksamaan näille Votkinille näitä vastikkeita, niin siitä tarvittiin taas puolueellinen pesähoitaja, eli kiinteistö oli vanha Talvitien 8 asiamiehenä oli Mika Oksanen, ja kenenkäs muunkaan puoleen sitten Oksanen kääntyi, kun jälleen kerran Pertti Ylikrakan puoleen. Ja vielä siitä Ylikrakasta semmoistakin, että mä oon kuullut, että hänellä on jo tietysti ikää ja sitä kautta, että hänellä olisi terveydentilakin semmoinen, ettei hän enää pysty tuolla oikeussaleissa esiintymään. Että sen verran alkanut ikä jo tekemään temppuja. Tämä oli yksi seikka, mistä tein tuossa kantelun. Sitten on tämmöinen, niitähän kanteluperusteitahan riittää, eli tässäkin kohtaa, niin tein Ylikrakasta vielä kantelun sit siitä, kun on tutkinut ja selvitellyt Asunto Oy Porvoon Kattivaaraan liittyviä tapahtumia. Se on sellainen, mikä on ollut esillä tuossa
MOT-ohjelmissakin, kun on ollut näitä Rasmuksen Laurin yhtiöihin, Alvardaakin, Permisoon, Siskoon tämmöisiä liittyviä asioita. Siskon pesähoitajaksi on sitten jotenkin tullut Pertti Ylikraka ja kiinnitti huomiota siitä, että siellä oli epäselviä olosuhteita siinä asunto-osakeyhtiö Porvoon Kattivaaran vaiheissa. Ja muistaakseni se taisi olla vuoden 2019 tilinpäätös, jonka sitten Ylikraka näyttäisi jättäneen tekemättä, vaikka on ollut siellä yhtiön hallituksessa yhdessä yhden yhtiökumppaninsa kanssa. Niin tämä oli myös yksi kanteluperuste. Saa nähdä, miten ne kantelut siinä etenee. Tosi niin kuin jos vetää yhteen, niin todella ronskia toimintaa tämä Ylikrakan ja Oksasen ja sitä kautta Helvetin Enkelien yhteistyö. Ja tällä on pitkä historia jo tällä asialla. Ja mielenkiintoisella tavalla nämä kaikki siis Mika Oksanen ja Pertti Ylikraka ja sitten, mikä on erittäin merkityksellistä, niin tämä Helvetin Enkelien aiempi asianajaja ja Jukka Luukkainen, niin on kaikki ollut yhtä aikaa tuolla asianajatoimiston Magnussonilla jo hieman eri vaiheissa, mutta sinne näyttää koplautuvan jonkin verran heidän yhteisiä kuvioita, erityisesti tuonne Viroon. Esimerkiksi useisiin virolaisiin yhtiöihin on maininnut jo aikaisemmin sen Makos Group Oy, minkä vastuuhenkilöinä on ollut Jukka Luukkainen ja sitten tämä Kai Paananen, joka on nyt niin kuin Yhdysvaltain pakotteiden alla, niin siinä on mielenkiintoisia yhteyksiä. Erittäin mielenkiintoisia, sanoisin, että viranomaisten kannattaisi niitä käydä läpi. Niin ja mulla on semmoinen kutina ja näkemys, että nämä kaikki herrat on sitten saanut lähteä sieltä Magnussonilta, että varmaan Magnussonilla on sitten huomattu, että nämä ei ole ihan tavallisia juristeja, nämä niin kuin, kenen niin kuin nimenomaan nämä Helvetin Enkelikytkennät, joka nyt sitten myöskin tällä Ylikrakalla, niin tätä kautta rakentuu mielestäni aivan selvä Helvetin Enkelikytkentä. Että ei muuta kuin hyvää viikonloppua jatkoa kaikille näistä korruptiokuvioista huolimatta. Moikka!